Yo, yo. Hoppipäät, hoppipäät, hoppipäät. Trigger up, mixed in, puoliksi kaikki ryynyt halkasin. Nyt on puolikkaita kissarivoja, medipameja, truksaaleja, telaketjuja, sirkoja, puolilavaa, pirkoja, vitunamia, kuka vittu jo kofia. Kaikki kohti nielua pitäis keittää aamukahvia, aika laihaa. Kofeinin kanssa pitää olla varuillaan, sillä saa elimistä numpikujan. No ihan sama kuha aamiainen futa, ovesta ulos jatkan vanhaa tuttu rata. Ei sivuraiteita tai punaisia valoja, tyyppejä noloja, vastaamassa keskenään kupasia koloja. Suuri osa viturumia, oi vittu jees polttoja, mistä arvasit tarpeeni. Jos sun ohi kertoo, niin poltan kaikki mitä löytyy myös siltani. Se vasta kolisee vitusti, kannattaa kokeilla, se hoituu myös nokilla. Kaitteis vestettyä alumiinisilppua, alkaa aha elämys, ei tää ei oo vedätys. Usko pois paitsi Jumala, kun sillä on niin paska huumorin taju. Ja tyhmä lapsi, miten voi ollakaan niin tyhmä lapsi. Saatana vai mikä se oli, ai vittu sori, nyt menee aiheesta ohi. Mikä se oli, ai niin koli koli, ei pistä tyhjä dosetti. Mikä vittu 1%, vai ei voi elämän krapulaa pillereillä väistää. Tais olla jätkä päissään, kun menee tollasta väittää. En oo oksentanut enää pari päivään, eli paranemään päin. Vittu näin, haha, jalat on kuin vahaa, mieli ravaa, uuden purki avaan. Kokeilen laske sataan, pääsen kahteen, sitten hävis numerot. Ei niin lievä etukeno, surisee kuuppa, näkö särisee. Nyt voi sanoa, että pärisee. Olipa nätti aamu, en oikein malttais odottaa iltapäivää, kun silloin aloitetaan kuositus. Tää on pyste vittu vahva suositus. Vittu vahva suositus.